caso. ¡Tron! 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 Minä olen Johan. Olen toimin teidän kapteenina tänään. Kiisa komppani, että vetää tämän ykkös- ja myös kakkosryhmän. Kolme kutonen, kyllä. Ja tässä minun seurassani tänään on Mika. Terve vaan. Tuoma. Madsen. Mikke. Ja Väiski. Ja tarkoitus on kuljettaa teidät läpi tämän reitin ensisijaisesti turvallisesti. Ja toinen tavoite on 36 kestarilla. Aika mielenkiintoinen.
muuten kuumottavaa ajaa tuota velodromia tuolla ylhäällä, kun ei tiedä, pysyykö se pyörä siinä vai ei. Se on riemu, se on nonssipona sen ääntä. Juuhan tuli sieltä, nyt on pakko tulla alas. Mä riemu, että katsotaan omaa sitä, että tää ei ole.